Tervehdys, minä olen herra Monotoni ja jatketaan Portal 2. Tota noin, mä tässä itse asiassa tätä kenttää teinkin kerran, mutta tapahtui pieni, sanotaan tekninen kömmähdys, että tää meni vähän persilleen ja se tuli ilman, hetkinen, pelikuva kun katosi vai mikrofoni oli pimeänä tai jotain siinä oli. Mutta anyway, joo, jatketaan uudestaan tänään paremmalla onnella, eli tähän jäätiin, toivottavasti. Niin tuo oli turretteja. Ja tuo nappula. Tosta ei pääse millään läpi. Hetkinen, mitäs tää teki? Tää tiputti ton pallon. Ja se lentää just tonne. Elikkä se pitää estää. Lensikö se tolta korkeudelta suunnilleen? Okei, nyt se on tuolla alhaalla. Ja sitten meidän pitää hakea se sieltä. No, tehdään tosta suoja. Mitenkään tälle lootalle kävi? Mä muuten puhuin. Joo, se hajos. Aivan. Joo, mä vähän mokailin nyt. Joo, mun täytyy testata toi, että joo. No esineekkä ei tosiaan mene sen läpitte. Joten otetaan uusiksi. Tosta ja... Vai oliko se vähän alempana? Noin. Ja sitten... Jep. Nyt haetaan se... tää pitää tehdä näin. Se olisi voinut ottaa ilman osumaakin, mutta okei. Okay. Sitten tää pomppulauta heittää tonne... Tonne. Oh, tälle kävelysillalle, mutta se on vähän... Olisiko tossa jotain sopivaa? Sitä lentää muuten ylitte. Noin. Okei. Okay. Niin joo, ja sitten tää viedään... Täältä tulee toi... Joo, tuolla toi nappula. He, lentääkö oikein? No ei vittu. Melkein. Eli... Ai niin, tosta voi ampua läpi taas. Eli ammu taas... Toi suojaksi tonne ja mennään viemään se siihen kytkimen päälle. Jos se vaan pysyisi siinä sillai kivasti. Noin. Are you absolutely sure you're solving these correctly? I mean, yes, you solved it, but I'm wondering if maybe there's a number of ways to solve them and you're picking all the worst ways. No, that was the solution. Ah, what am I missing? Niin tolta nyt vaan se ei oikein enää saa kiksejä tosta. Tosta, että näitä suoritetaan näitä tasoja, niin silloin vähän ongelmia näköjään. Eli jatketaan eteenpäin ja nyt tullaan sen tälle tasolle, missä mä viimeksi huomasin nämä tekniset ongelmat. Täällä vasta. Se on vaan, kun pitäisi ainakaan tehdä noi testit tuossa alkuun ja katsoa toi OBS ja ynnä muut toimii. Okei. Okay. Onko mulla muuten vähän pienellä nyt? Vähän pienellä volat. Katsotaan mitä... Mitäs sitten? Calibrate wave. I'm gonna tape you solving these and then watch 10 at once. Get a more sort of concentrated burst of science. Oh, on a related note, I am gonna need you to solve these 10 times as fast. Aha, anyway, niin varmaan. Just give me a wave, would you, before you solve this one, alright? I don't wanna spoil the ending for when I watch it later. Joo. Se, paitsi se jäi tuijottaan nyt tohon. Toi... Vitsi, tää oli paha kenttä. Mä tässä pyörittelin, mä jumitin jonkin aikaa, sen takia mä huomasinkin sen, että jotain oli vielä OPS:ssä. Mut, hetkinen, mites tässä, tuolla on toi potkulauta. Hyppylauta heittää tota vasten, ja sieltä te voi lennä jonnekin. Mä en muista, oliko se niinku tähän. Että... Näin, ja sitten sitä lentäisi ehkä tonne, saisi napattua varmaan ton kuutio, mutta tää säde on päällä, niin ei voi. Joten tää säde pitää... Oho. Pitää ensiksi... anteeksi. Sammuttaa ja... Ja...
pitäisi saada tarpeeksi voimaa, että lentää tonne. Niin tää oli vähän semmonen aivopähkinä, mutta hetkinen. Otetaan toi säde. Ja tällähän laskeutuu toi takempi taso. Menee vähän alemmas. Takempi. Taempi? Mitä mä oikein höpin? Okei. Ja nyt tässä on varmaan sen verran korkeutta, että tää toimii. Joo, hyvä. Ja sitten... Okei, mitäs seuraavaksi? Nyt... Hetkinen. Hetkinen. Tällä voi kyllä katkaista tuon säteen, mutta eikö tää olekaan semmonen... Ei kun niin, toi on se peilipallo. Joo, mä mietinkin, että joo, tällä voi ainoastaan katkaista tuon säteen. Okei. Pääsikö mä tästä? Whips! Jei. Okei, eli nyt toi säde on katkaistu ja nyt tehdään se, mitä alun perin yritettiin. Eli tohon portaali ja katsotaan riittääks tää. Joo. Okei, ja täällä ei ole mitään, mihin saisi portaalia, mennään. Niin nyt pitää sitten... Laitaas toi tohon tilalle. Ja... Tää näyttää vähän taas vaaralliselta, mutta ei se mitään. Onneksi ei tapa heti. Noni. Elikkä nyt toi säde... menee ihan väärään paikkaan. Tossa. Se laskee tän tason. Ok. Toi laskee sen toisen tason, joten siihen pitää käyttää se sinistä säädettä sitten. No kyllä tää varmaan saadaan kasaan. Pistetään tosta, niin tää lähtee noin. Sitten toi pitää saada... Noin, hyvä. Ja saadaanko tosta nyt sitten... Jees. Eli nyt tää pitäisi... Joo, pääsee tän loppuun tällä, joo hyvä. Joo, tätä mä en ihan... Vitsi tää mulla, mä jumitin tässä kentässä niin kuin kauan. Eli, no toisin sanoen... Hetkinen. Vaikka noin. Joo. Mähän jumitin sen kauan, mä en tiedä. Kauan eli vartin. Ainakin. Mut en tiedä, ei välttämättä ihan puolta tuntia, kun mä pyörittelin sen, että mitä hittoa. Kun mä en mennyt keksiä tota, että... Tosta saadaan tarpeeksi voimaa, että päästään tuota sinne ekalle tasolle. Siellä... Ei vaan, meinannut tajuta. Aha. Molten core warning on vieläkin. Mitä? Not spike value, bla bla bla. Okei. Okay. Eli mitä sitten? Nyt ollaankin sitten. Tätä mä en ole vielä nähnytkään. Jäädäänkö nyt taas jumittaan tähän kenttään? Aha. Joo, se kuulostaa siltä. Okei, joo, jatketaan testausta. Eli mitä pitää tehdä? Tohon laserreikään. Okei. Tää kenttä on jotenkin vähän hassu. Okei, elikkä pääseekö täältä minnekään heti alkuunsa? Tuolla vaan pudotus. Lasheri. Tota nappia pitäisi päästä painaa jollain tapaa. Pystyykö noihin osuun? Okei. Okay. Ne liikkuu! Okei.
Okei. Onks tää sitten niinku... se sammuttaa ton. Ja toinen liikuttaa noita tasoja. No niin. Okei, selvä. Joo. Okei, elikkä tää vaatii tuolla sitten vähän kikkailua, mutta ei se mitään. Ei se mitään kikkailua hirveästi vaadi edes. Okei, nyt sammutetaan. Olisiko siinä? Eli... jeps. Sitten pitää saada liikkumaan tää taso uudelleen ja... vielä vähän, vielä vähän. Noin. Nyt pitää sammuttaa nämä. Ja taas liikutaan. Ja nyt toi taso pitää viedä takaisin. Vai... pitäähän se viedä. Jos toi kuutio tippuu... just sen päälle. Okei, nyt meillä on kuutio. Liikutetaan taso... taas puoliksi tonne. Mä oletan, että noi... rikkoo tän kuution noi säteet. Mä en muuten... nyt kun... asiaa tarkemmin miettii, niin eihän mä... kattonut, että minne tää kuutio viedään. Se pitää heijastaa... jostain. Eihän uleta. Tai siis se pitäisi osua tohon. Oho. Katsotaas. Se menee... noin alas. Tai siis... niin. Mitä ihmeellistä siinä? Ei vielä... okei, se osuu tolle tasolle. Nyt mä aloin miettiä liikaa. Kun se lähtee aina tasaan. Okei, sammutetaan sitä hetkessä aikaa. Katsotaas. Kun toi on liian korkealla nyt tällä hetkellä toi säde. Juuri näin. Voi vitsi. Taas helppoa. Eli mennäs nyt kuution kanssa tonne. Okei. Eli säde. Let's go. Jep. Noin. Ja sitten... tähänkö jäädään? Okei, sit se säde pitää saada tänne. Ja tästä. Noin. Tosin mun pitää päästä vielä tolle puolelle. Okei. Mitä nyt tapahtuu?
Ah, okei, okay, no kiva. Mitä no ei oo? Are you all right back there? Here, I'll turn the beam off. Wait! Oh no, that's not helpful. I don't know why I thought that would help. After seeing what he's done to my facility, after we take over again, is it all right if I kill him? Niin, laitetaan se jonnekin. Takaisin siihen palloon, missä tulikin. Okei. Mä rupesin heti skannailemaan, että onko täällä missään noita portaalipaikkoja, mutta ei näy. Aha. Wheatley Laboratories. Noniin. Tänne päin. Oh, you're alive! Great! Yeah, just getting a test ready for you, obviously. Who else would I be doing it for? No one. So, let's see here. Exit. There is no exit. Niin. No problem. I'll make an exit for your test. Minne? Wow. There, bing, good, perfect. Mikä siellä? I'll be honest, after you told me to turn that beam off, I thought I had lost you when poking around for other tests. Siellä juoksi joku ihan varmasti. No, not there. Everyone's still dead. Oh, I did find something though. Reminds me, I've got a big surprise for you two. Seriously, look forward to it. Mm-hmm. Onko oikeasti? Sade. Tää käynnistetään tosta. Okei. Riittääks tässä aika? Ai, siinä on joku välitaso. Millais toi käsi? Tai käsi, whatever. Toi menee... Onks tää se toinen säde? Aha. Okei. Hei, onks tässä semmonen... Ei ollu. Okei, tästä kiihdytetään jossain vaiheessa tonne. Oletettavasti. Hei. Okei. Hetkinen. Mä taisin keksiä. Eli laitetaan tää päälle. Joo, se oli just sopivalla korkeudella. Ja sit laitetaan sininen portaali uudestaan. Noni. Nice. Okei. Okay. Ja nyt... Taas miten tapahtuu, jos tää laitetaan päälle. Miten toi keeli reagoi ton sinisen... Oho. Sinisen jutun kanssa. Paitsi että... Jaa. Okei. Okay. Täytyykin tehdä tämmönen juttu. Noniin, nyt päästiin tänne huoneeseen. Ei, mutta tää ei auta. Mut toi keeli tippuu tohon kohtaan.
Mut mä voin testata kyllä, että... Aha. Et mitä tapahtuu, se kohtaa ton... Joo. Se vie mukanansa. Eli toisin sanoen... Pitää keksiä vaan... Miten tosta... Tietenkin. Niin yksinkertaista. Tämä aktivoidaan tällä itsin kuutiolla. Noin. Ja noin, sitä levitellään tolla tapaa. On muuten siistin näköistä. Onko siinä tarpeeksi? Mä en tiedä. Otetaan tää kuutio mukaan. Okei. Okei. Eli... Oho, mä menin tuhoon tuo. Okei, elikkä nyt meillä on toi krata tuossa. Katsotaas miten toi reagoi ton suojakilven kanssa. Eli mites tää meni? Tonne. Tonne. Laitetaan kuutio takaisin. Laitetaan se päälle. Eli... Okei, toi suojakilpi ei estä tota. Niin, toi oli se puuttuva... Puuttuva vihje. Ah, se oli täällä se eksitti. Hallitse kulkutunnelin käyttö, putkiaivot saavutus. Mikähän se yllätys on? Noniin, nyt on jännää. GLaDOS ei silloin keksinyt mitään yllätystä, mutta... Katsotaan. Oh. Joo, jatketaan. Oho. Eli tuleeko nyt lisää? Ai, 3 kammioa. No. Okei. Joo. Katsotaan, onks tää ihan niinku... Mä oletan, että mä en näe päännettä perspektiiviä kovin hyvin, mutta mä oletan, että se menee noiden turrettien yläpuolelta. Mitäs tää nappi tekee? Ah, vaihtaa suuntaa. Nice. Ja toi nostaa ton, oho, tason varmaan tuolla. Ja sieltä saa keeliä, sinistä keeliä, se oli pomppukeeliä. Okei. Okay. Hetkinen. Mites pomppukeeli vaikuttaa noihin turretteihin?
toi kestää vaan tietyn aikaa. Okei, tää nolla aina ton... Okei, se ei anna loputtomassa keeliä. Näkeekö tästä? Joo, näkee. Hetkinen, tää meni vaikeeksi. Toi pitäisi saada tosta. Keeli lähtee siitä. Sitten tuon se suunnanvaihtaja. Okei. Lähdetään vielä keeliä vähän lisää tonne. Se tulee läpi kyllä tuolta, mutta... Olisiko kohta siinä? Jääkö sitä yhtään tonne? Sitä mä vaan se... Hetkinen muuten. Mun pitää varmaan tuolla pomppukeelilla, niin mennä itse pois täältä. Noin. Okei. Oho. Ja tää kääntäis ton. Hitsi, mulla on ajatus, mutta miten mä pyöräytän noi kentät sillä tavalla, että se menis. Onko se edes mahdollista? Mun pitäisi olla painamassa tätä nappia. Mutta sitten mun pitäisi olla samalla täälläkin vähän niinku. Millä tän... Tässä on tää kääntö, niin tää on vähän... mä luulen, että nyt tuli se jumikohta sitten. No. Hei! Ei. Siis, joo, jos olisi pomppukeeliä tässä, niin voisi lentää tuonne turrettien sekaan ja... Ja. Kohde menetetty. Katsotaas, jos ne menis lepotilaa. Valmistila aktivoitu. Juoksaan! Okei, se ei toimi. Paitsi... Joo, hei, nyt... Joo. Mennään sitten toiselle puolelle. Mä taisin keksiä. Kun joo, tässä on semmonen pikku juttu, että jos laitetaan toi päälle ja sitten painetaan nappia, lähdetään itse ensin. Ja keelit tulee perässä. Noin. Sitten lähetetään keelit takaisin. Joo, tää se ratkaisu. Sitten... Noin. Ja sit pitää katkaista toi... Yes. Ja tästä saadaan... Ah.
Ai loppu on tuolla. Eli jostain pitäisi saada niinku hemmetisti vauhtia. Ja sitten lentää tohon pomppukeeliin ja toiselle puolelle. Okei. Okay. Ja tää on muuten tota ritilää. Tähän ei saa pomppukeeliä. Tonne ei saa portaaleja. Vitsi. Kuinka korkealle tää? Okei. Vitsi, toi on kaukana. Tosi kaukana. Tähän saisi pomppukeeliä levitettyä, mutta sekään ei oikein niinku... Ei oikein lähde silläkään. No. Jos otetaan keelit mukaan. Sitten vaihdetaan suunta. No. Joo. Vitsi, nyt tuli vaikea. Sitten kohta vaihdetaan uudelleen suuntaa. Katsotaan minne se toi. Eihän se muuten... Oho. Ne lentää tohon. Tuliko tosta? Ei tullut mitään vaikutusta tähän. Okei. Nyt on pomppukeeliä katossa. Tämä menee tonne suuntaan, se menee tonne suuntaan ja... sieltä siihen. Mutta. Ei täälläkään näy mitään. Yksi juttu tietty on, että ei tässä riitä eteenpäin kohdistuva voima, jos sen tekee. Mielenkiintoista. Otetaan. Niin, mutta kun tarvitsisi päästä toiseen suuntaan, joo. Ja tästä ei voi hypätä tonne toiseen virtaan. Ei vitsi, mikä tässä on?
Tää vie kattoa. Ja kun toi ilmestyi tohon. Hei! Vitsi! Mähän oon nyt suoraan siinä ratkaisussa. Oh! You solved it? Good. Good one. Good for you. Okay. Niin, mikähän sillä oikein nyt on? Ja mitä, pari testirataa vielä täytyy suorittaa, että näkee sen ylläri. I'll bet you're both dying to know what your big surprise is. Well, only two more chambers. Aha. Mitenköhän toi... Eli pitääkö toi nyt vaan napata tosta ilmasta ja that's it? Surprise! We're doing it now. Ah. Toi oli aika kiva. Two little robots back here, built specifically for testing. Mm-hmm. Oh no, he found the cooperative testing initiative. It's something I came up with to phase out human testing just before you escaped. It wasn't anything personal, just, you know. Luku 9, osa johon kaikki päättyy. And I thought to myself, yeah, it's deadly, but what's missing? What's missing? And I thought lots of sharp bits welded onto the flat bits. It's still a work in progress, don't judge me yet. But you know, eventually I'd like to get them to sort of shoot fire at you. Moments before crushing you. That's what I'm aiming for. But you know, small steps. Oh, and don't bother trying to portal out of here, because it's impossible. Okay, I thought okay. What? Conversion gel. It's dripping out of that pipe there. No, I think it is. I think you're wrong. Yes, it is. We can use it to get out of here. Really? And do what, exactly? Then we'd come and find you, and rip your gross little stupid sphere body out of my body. No, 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 don't do that. Don't, stand right here. Stand. Stop machine. Okei. Muunoskeelia joo, mutta... Mihin sitä pitäisi sitten heittää? Tonne saa portaali. Täällä ei ole missään pintaa. It's still a work in progress, don't judge me yet. But you know, eventually I'd like to get them to shoot fire at you. Hyppää. Moments before. No. Hey! Stand right here. Stop machine. Where do you go? Come back. Okei, se oli noin yksinkertaista. No, seriously, do come back, please. Come back, please. No, mitä? Oh, you came back. I didn't plan for this. Ai, tässä oli varautta. Can't reset the death trap. Could you just jump into that pit? Would you just jump into that pit for me? Would you just jump into that pit there? That deadly pit. Okay. You're saying to yourself, what? Oh, wow, good. I didn't think that was gonna work. Kuilu herra, näytä kuilla, kuinka käskee saavutus. Ihan pakko oli koittaa, tuossa oli varmasti ajateltu. Ei se ollut aika outoa, jos ei tota olisi kukaan huomioinut. No, kuunnellaan hetki, että mitä se... Your parents! You're not adopted after all! It's your natural parents down there in the pit. Should have listened before, but I didn't. So jump on down and reunite with mommy and daddy. Oh, I'll tell you what's also down there.
your parents, and there's also an escape elevator. No niin, siinä on kaikkea siellä kuilussa. Hassua, että mä en nähnyt mitään noista. And what else is down there? Tell you what, it's only a new jumpsuit. A very trendy haalarikki. From France, down there, which is at least exactly your size. And if it's a bit baggy, we've got a tailor down there as well. No niin, räätäli. What's this? A lovely handbag? And the three portal device. Also, it's all down there. You've got a yacht and boys. Loads of boys, fellas, hunky guys down there, possibly even a boyfriend. Who's to say? Not sure at this stage, but a lot of good-looking fellas down there, and a boy band as well, that haven't seen a woman in years, and they're not picky at all. They don't care if you've got a bit of brain damage, if you've been running around, if you've been sweating. Oh, wait. A farm, a pony farm, and joko se lopettaisi? Just jump down, would you? Tästä tuli mieleen, ei täällä ole mitään. Tässä pelataan naispelaajalla, tässä ei ollut vaihtoehtoa tosta. Ei ollut vaihtoehtoa. Häh? Okei, okay, eteenpäin. Okei, okay, look, I've decided I'm not gonna kill you, okay, if you come back. Okay. Just thinking back to the old times, the old days when we were friends, good old friends, not enemies. And I would say something like, come back, and he'd be like, yeah, no problem, and he'd come back. What happened to those days? Ei se päästä takaisin. Että, siinä olisi pitänyt olla semmoinen, että ei se tulikin takaisin. Mitä aina lisätä sellaisia vaihtoehtoja. Ja sitten vaikka, että ai hitsi, ovi onkin jumissa. No ei sitten mitään. Joku semmonen tohon. Okei. Okay. Ai! Totta noin. Mokasiks mä nyt vähän niinku? Kun tässä ei oikein näy mitään mihinkään mennä. Joo. Okei. Okay. Näihin saa portaaleja. Onks... Joo, tuolla. Eli onks toi oikealla kohtaa, että se lentäis? Can't help but notice that you're not coming back, which is disappointing. Oh, I've got an idea! Yes, yes, in your face, I got armor! Fine, let the games begin. Aikamoista. Maalautsi. Whitleyllä vähän nyt taitaa viirata enemmänkin. Vielä enemmän kuin pari kenttää sitten. Joo, okei, no näitä tykkää. Are they killing you? They are killing you, aren't they? Joo. Silently killing you, probably. If I had to guess. Was that your bullet, riddled bullet, flying out of the room? It was, those were the crap turrets, weren't they? Yeah. Ehkä en oppinut käyttää kuristuslankaa. Well, no matter, because I'm still holding all the cards. And guess what? They're all full houses. Never actually played cards, meaning to learn. Anyway, new turret, not defective. Ace of fours, the best hand. Unbeatable, I would imagine. Okei, okay. Onko sillä nyt oikeesti?
Okei, noin turret näyttää ihan ok-mallilta. Joo. Terve meno. Pitääköhän munkin mennä tonne samaan? Samaan paikkaan varmaan. Tuo näkyy tommonen. Oh, I see. Clever. Very clever. And foolish. Oho. Well, good, good. Finally, a nemesis worthy of my vast intellect. Jahas. Mä en tiedä. Holmes versus Moriarty. Aristotle versus Mashi's fight place. Stay still, please. Totta. Right, stop moving. Eiku joo, tuon taas on hyvä. Siistiä. Where do you go? Where'd you go? Come back, come back! Ollaanko me nyt lähellä loppua pian? Mä en tiedä. Did something break back there? Oh, did it kill you? That would be amazing if it killed you. Hello? Oh, yes, alright, no, just had a brainwave. I'll be back. If you're still alive, I'm gonna be back. Don't die until I get back. Toimivia turretteja vai? Joo, ne vaikuttaa täyspäisiltä. Ja, ne on. Millainen muodostelma niillä on? Ai, tää meni tänne asti. Vitsi, kun en mä en näe kunnolla tonne. Pääseekö tosta? Ei pääse. Oi voi. Ei se mitään. Tännekö päin piti mennä? Tallennetaan ja... Mitenköhän... That would be amazing if it killed you. Hello? Oh, yes, all right, no, just had a brainwave. I'll be back. If you're still alive, I'm gonna be back. Don't die until I get back. Ei tuo näin... Pitäisköhän mun oikeesti tosta muka pomppia tonne? Ei kai. Kun noi turretit on varmaan... Noni, tosta ottaa jo heti ensimmäinen turretti. Eli onks täällä jotain, mitä mä voisin käyttää? Jotain. Se olis jo ollu. Ei ku hetkinä. Mitäks? Mitä tuolla toisella puolella näkyy? Tuolla. Nappi! Miten tää toimii? Ei ku... Mitä mä höpisen? Joo. Pistetään tonne se portaali. Katsotaas. Joo. Nyt tonne napille pääsee. Ehkä. Ei kun, pitääkö sinne kattoon mennä? Okei. Okei. Olisiko... Riittääks tuossa...
Joo, riittää. Loistavaa. Mä en tiedä. Tossa on joku pomppulauta. Hetkinen. Mä oon ihan sekasin, että missä... Missä kohtaa mä niin kun oikein oon täällä? Eli tonne. Ehkä vähän alemmas. Ja sitten ylemmäs. Ne vähän posahtelee siellä. Okei, nyt ne on hoidettu kaikki. Mutta mulla meni äsken niinku ihan sekaisin, että mistä... Niin tuolta tultiin jo, eli tää alue on ihan uusi. Okei. Ah, okei, se lopetti toimintaansa toi. Nyt varmaan vaan heitetään tosta yli. Joo. Ja voidaan jatkaa tonne, mihin alun perin yritettiinkin. Okei. Tässä toi. Alkaa olen tunnin jakso jo tässä. ehkä pitäis vähän pitää taukoa. Se on kyllä ihmeellistä, miten jotkut jaksaa noi streamerit niinku vetää jotain. No 3 tuntia ja sitten hyvän näköis 8 tai jotain. Mhm. Okei. Okay. GLaDOS, eks... Yrittää siis nyt olla vähän hyvissä sään sentään. Edes hetken aikaa. Active. Huh? Okei. Okay. What? Pommeja. Ja nyt se kääntyi takaisin. Okei, eli mitä näillä pommeilla tehdään? Räjäytetään keeliputki auki. Okei, se. Wow. Nice. Eli joo, nyt mä pääsen itse tolla eteenpäin. Hyvä. Joo. Ja niin joo, mä rupesin miettimään, koska se viimeinen testirata tulee, mutta tämähän lähti ihan sivuraiteille tää homma, niin... Ehkä sitä ei oo tulos. Tää ei näytä... ...hyvältä. Aha. Okay. I'll be honest, the death traps have been a bit of a failure so far for both of us. I think you'll agree. And you are getting very close to my lair. Lair. It's weird enough to talk about it now. It sounds a bit ridiculous, really. But I can assure you, it is one. It is a proper lair. Deadly lair. And I just wanted to give you the chance to kill yourself now, before you get to the lair. You can just jump into that masher, just there. Less a death trap, more a death option for you. Sounds crazy, I know, but hear me. Tämä murskain on tehty, muuten vähän huonosti, vai? Death will not be optional, alright? It will be mandatory. No tricks, no surprises. No. Just you dying. Okei, mutta mä luulen, että nyt pystyy juokseen väärään suuntaan tota. So, but better offer here is just kill yourself. You know? Okay, I'll take that as a no then. Oh, okei. Kuinka iso tää laitos oikein on? Siis tää on ihan mieletön. Oho, mitä? No toi oli hyvä moka, hei. Joo,
pikkumokailua. Mitäs? Joko alkaa aivot jäätyä sen verran, että ehkä pitäis... Tätä keliä saa tännekin, niin... Ton verran. Ei se kyllä näytä auttavan mitään. Mut se voi olla joku juttu. Hei! Se on juttu. Jos juoksee tohon, niin ehkä lentää tarpeeksi korkealle. Just. Okei. Okei, vielä jaksaa hetken. Ihan tosi. Kielejä. Ei tonne saa portaalia. Okei. Mennään ylöspäin. Portaali tuli vähän myöhässä. Okei, siellä on... Mitä hajoa, mitä toi just halus mun tekevän, mutta ei se mitään. Joo, saa vapaa väärä ainakin. Hetken aikaa. Oisko... Let me just flag something up. According to the control panel light up there, the entire building is going to self-destruct in about 6 minutes. I'm pretty sure it's a problem with the light. The light's on the blink, but just in case it isn't, I am actually going to have to kill you, as discussed. Okay, eli mikä meillä boss fight sittenkin? A minute break, but we should leave allegedly 2 minutes to figure out how to shut down whatever is starting all the fires. So anyway, that's the itinerary. Also, I took the liberty of watching the tapes of you killing her, and I'm not going to make the same mistakes. Four-part plan is this. 1. No portal surfaces. 2. Start the neurotoxin immediately. 3. Bomb-proof shields for me, leading bombs for throwing at you. You know what? This plan is so good, I'm going to give you a sporting chance and turn off the neurotoxin. I'm joking, of course. Goodbye. Neurotoxin level at capacity in 5 minutes. Okei, mut hei joo. Se teki heti yhden virheen. Ehkä. Noni. That's sounded real. No. That was actually an impression of you. Actually, because you just fell into my trap, my brilliant trap. Just then. I wanted you to trick me into bursting that pipe. Didn't trick me. See me. Mitä se tekee? To give you false hope, because that leads to overconfidence, and that leads to mistakes. Fatal mistakes. That's all part of the plan. Okei. Pitääkö noita pommeja nyt vaan saada niinku sen niskaan? Missä? Okei. Pitääks mun oikeesti hypätä tonne asti?
orbit in my spacesuit. Oi, paska. Lady, let's go to space. Gotta go to space. Lady, come here, space. I have a secret for you. Now, come closer. What's your favorite thing about space? Kauanko toi pysyy tossa? Ai niin, mutta täällä on 5 minuutin toi koko ajasti. Voi paska. Noni, nyt se pääsi. Okei. Okay. Okei, hyvä. The bloody bombs are stuck on. Doesn't matter. I've reconfigured the shields. It's a core you pawned me. Who told you to do that? Was it her? It's just making me stronger, love. It's a fool's errand. Remember when I first told you how to find that little portal thing you love so much? Well, I thought you'd die on the way, if I'm honest. All the others did. You didn't think you were the first, did you? Ha ha ha, no. Fifth, no, I lied. Sixth. Perhaps it's best to leave it to your imagination what happened to the other five. You know what? I think we're well past the point of tasteful restraint, so I'll tell you what happened to them. They died. Horrifically. They all died horrifically. Okay. Trying to get to that portal device that you're gripping in your meaty little fingers there. Oh, but you were different, weren't you? You were such a good jumper. Problem solver. Oh, clever. But ambitious. You see, ambitious. That's your Achilles heel. Mine's... almost both. Clever girl. Again, brain damage like a fossil. We've had some times, haven't we? Okei, nyt osu. Se vaatii ihan niinku, joo. Okay, great. Here comes another core. Great, what's the situation? Hey, you pretty lady. Name's Rick. Oh, you out having yourself. Aha. Ei kun joo, tuolta hypätään. You got that under control, you know, because yes. Like there's a lot of stuff on fire. Hey, a countdown clock. And that is trouble. Situation's looking pretty ugly. Such a beautiful woman. If you don't mind me saying. Warning. Thank you. Corruption at 75%. Reactor explosion timer destroyed. Reactor explosion uncertainty emergency preemption protocol initiated. This facility will self-destruct in 2 minutes. Enough! I told you not to put these cores on, but you don't listen, do you? Okay, mitäs nyt pitää tehdä? Quietly, not listening to... Ai. Osuin ihan säkällä sinne. Missä se core on? Marie Curie, Professor of Theory of Radioactivity, the treatment of radioactivity, and dying of radioactivity. In 1948, at the request of a dying boy, baseball legend Babe Ruth ate 75 hot dogs. Okei, tohon tuli rata oikein. During the Great Depression, the Tennessee Valley Authority outlawed pet rats, forcing many to hot glue gun long ears onto their pets. Missä se on? Space does not exist. Dreams are the subconscious mind's way of reminding people to go to school naked and have their teeth followed. At some point in their lives, one in six people will be affected by the Dutch. Vitsi. The Schrodinger's cat paradox outlines a situation in which a cat in a box must be considered, for all intents and purposes, simultaneously alive and dead. Schrodinger created this paradox as a justification for killing cats. Warning. Core corruption at 100%. Okay. Mitäs nyt? Manual core replacement required. Oh, I see. Substitute core. Are you ready to start? Come on. Corrupted core. Are you ready to start? What do you think? Interpreting vague answer as yes. No. Didn't pick up on my sarcasm. Stalemate detected. Uh-huh. Fire detected in the stalemate resolution annex. Extinguishing. That just cleans right off, does it? Well, that would have been good to know a little earlier. Stalemate resolution associate. Please press the stalemate resolution button. Go press the button. Go press it. Do not press that button. We're so close. Go press the button. No! Do not do it. I forbid you to press it. Press it. Press the button. Don't press that button. Press it. Don't press it. Come back. Press the button. No. Depart five. Booby trap the stalemate button. What? Are you still alive? Uh-huh. You are joking. You have got to be kidding me. Well, I'm still in control, and I have no idea how to fix this place. Oh, you had to play bloody cat and mouse, didn't you? While people were trying to work. Okay. Well, now we're all gonna pay. Oh,
What? Ah. Okei, mä ammuin kuuhun sen toisen portaali. Mitä vittoa? I can still fix this. I already fixed it. And you are not coming back. Oh no, change your plans. Hold on to me. Tighter. Grab me. Ei vittoa. Saavutushulluutta. Niin vain kävi. Ei vitsi, tää oli kyllä aika odottamaton setti. Mitä ihmettä? Oh, thank God, you're all right. You know, being Carolyn taught me a valuable lesson. I thought you were my greatest enemy. When all along you were my best friend. Mm-hmm. The surge of emotion that shot through me when I saved your life taught me an even more valuable lesson. Where Carolyn lives in my brain. Carolyn, delete. Goodbye, uh-huh. Carolyn. You know, deleting Carolyn just now taught me a valuable lesson. The best solution to a problem is usually the easiest one. And I'll be honest, killing you is hard. You know what my days used to be like? I just tested. Nobody murdered me, or put me in a potato, or fed me to birds. I had a pretty good life. And then you showed up. You dangerous, mute, lunatic. So you know what? You win. Just go. Huh? Mitä ihmettä? It's been fun. Don't come back. Oikeesti? Noni. Noi. No, tää on ainakin jokseenkin odottamatonta. Kai tämä nyt vielä jatkuu, vai? Aha. Ei, tämä on katskeni vaan. Hei! Vanha kunnon kuutio. Se ei palannutkaan. Twice? No, ehkä siinä on jo kahdesti jo, niin. Except I was a nice understanding that I've been shockingly nice. You want your freedom? Take it. That's what I'm counting on. Ai vitsi. Huh.
I used to want you dead, but now I only want you gone. No, kehitystä, kehitystä. She was a lot like you, maybe not quite as heavy. Aha, now little Karen is in here too. One day they woke me up so I could live forever. It's such a shame. The same will never happen to you. Severance package details. Ei täältä kuulu jotain. You got your short, sad life left. That's what I'm counting on. I'll let you get right to it. Now I only want you gone. Niin, pitäisikö tässä muuten kuulla... Mulla on musiikin äänenvoimakkuus. Olematon. Juuri näin. I don't need anyone now. When I delete you, maybe I'll stop feeling so bad. Go make some new disaster. Okei. Vähän tyhmää, että tässä niinku tulee lopputekstit ja... siinä vaiheessa sitten totteeta musiikkivolumea tuolta. Se on niinku, luulisin, että se olisi vain niinku pelin taustamusiikkeihin, eikä tällaisten lopetuskeneen. Vähän tyhmää. Okei, mitäs? Sitten. Hey. I wish I could take it all back. I honestly do. I honestly do wish I could take it all back. And not just because I'm stranded in space. Ei tietenkään, ei liity asiaan mitenkään. Yeah, we're both in space. Anyway. You know, if I was ever to see her again, do you know what I'd say? I'd say, I'm sorry. Sincerely. I am sorry I was bossy and monstrous. And... I am genuinely sorry. The end. Siihenkö se portaali sitten loppuu? Okei. Okay. Pelkkä musta ruuta. No, mutta tää on ihan oikeastaan hyvä, että jätetään vielä lopuksi tämmönen. Sitten saa sitten ihmetellä, että mitäs hittoa. Mut joo, ilmeisesti toi... Täältä ei enää tuu mitään. Mut joo, siinä oli näköjään. Ai hitto, siinä oli Portal 2. Hyvänen aika. Tätä loppua ei voi muuta kuin arvostaa, että se meni niin kuin aika absurdiksi. Se boss vaihti siinä, että portaali kuuhun ja kaikki, ja sitten tuommoinen vitsin ihme laulujuttu, joka vähän nyt missattiin siinä, mutta tuollaiset hieman absurdit loput ja tuommoiset niin kuin ihan out-teori-ideat, ne on aina mahtavia. Harmi, ettei niitä ollut enempää, että se pelissä, että oli aika semmoinen, nee. Ei ne mikään maailmaa järjestettävä peli sillä lailla, oho. Ei mennä tonne. Ei nyt mikään maailmaa järjestettävä peli, mutta ihan kiva. Joo, toi oli mielenkiintoinen. Toi boss fight oli vähän ehkä liian helppo. Siinä kesti sen takia niin kauan, että kun se vähän pukasi, se vaatii niin tarkan osuma siinä tokasavaiheessa. Mutta... Mut... Joo. Ei kai siinä. Mikäs täällä on? Biomekaaninen pipo. Okei. Okay. Nämä on varmaan monin peli, millaisilla hahmoilla pelataan. Mutta joo, ei mitään. Siinä oli Portal 2 ja sitten jotain muuta. Ei mitään. Kiitoksia katselemisesta. Ja se on moro.